Se on kuulkaas, pojat ja miehet ja herrasnaiset, juhlan paikka. Nimittäin nolla napsahti. Ja nyt ollaan reservissä tällä hetkellä, mutta ei luultavasti kovin pitkään, sillä kohta teen tuon reservistä kieltäytymislomakkeen ja postitan sen ja sitten ei tarvitsekaan mihinkään kertausharjoituksiin ikinä osallistua. Se on hyvä vaan. En jäänyt tonne juhlimaan. Juhlimaan tuonne Joensuuhun. Olisin toki voinut sen tehdä, mutta luultavasti teen niin, että Ilosaari Rockin aikaan sitten lähden vähän juhlistamaan, kun siellä saattaa olla ja näkyä tuttuja tuolta Intistä. Tässä on muuten hyvä tuote. Sanoisin, että 5/5. Maku on mukava. Ihan jees päivä. Meillä oli vielä sulkeisharjoituksia tuossa tänään. Oli ihan jees. Kaveri pyörtyi siinä tilaisuudessa, missä jaettiin palkintoja parhaiten menestyneille varusmiehille. Aika ikävältä näytti naama. Näin. Tässä nyt vähän virkistäydytään ja palataan todellisuuteen. Eli siihen, että vapaus on koittanut. Sitten tulostetaan tuosta tuo reservistä kieltäytymislomake, ja jos sitä ei siis pysty täyttämään netissä sillä tavalla, että sen saisi sieltä suoraan netin kautta lähetettyä. Joo. Ja noin. Sitten ehkä illemmalla vähän jonkin sortin juhlimista jossain päin maailmaa. Sen näkee sitten missä päin maailmaa, mutta sen verran voin paljastaa, että on tulossa sitten TJ0 video. Tässä paskaa tämä on. Ja. Siinä TJ0 videossa sitten käsitellään vähän, tai itse asiassa tämä on TJ0 video, mutta siinä Intti-kokemuksia osa 2 videossa käsitellään sitten näitä pääasioita tästä palveluksesta, että miten se meni. Kaikkea, mitä vinkkejä on tuleville alokkaille.